Kiitos Karjalan sivistysseuralle tosi paljon kutsusta tänne. Mun esitelmä tänään tosiaankin käsittelee kalvalamittaisia runoja suomalaisessa nykykirjallisuudessa. Ja mä siirryn nyt, jos verrataan noihin muihin esitelmiin, niin mä siirryn vähän toisenlaiseen näkökulmaan, sillä ensin Pekka puhui siitä Vienan Karjalan kontekstista ja siitä historiallisesta ja nykyisestä kontekstista siellä. Sitten tuli Kati, jolla oli tämä laajat maantieteelliset ja ö, liikkumisasiat ja muut tällaiset. Ja, ja nyt sitten tota, äsken oli tuo Neuvosto Karjala. Mutta mä palaankin nyt tälle tasolle, että puhutaan, ö, mitä, mitä Kalevala mittaiset runot merkitsee Suomessa tällä hetkellä. Ja mitä, miten... Niin kuin, nämä erilaiset folkloristiikan tutkimusalan tuottamat puhentavat, niin miten ne kumuloituu tuolla yhteiskunnassa ja tämmöisessä julkisessa puheessa. Ja tämä on ollut pitkään mun intresseissä. Ja mä oon yhtä artikkelia varten analysoinut Juha Hurmeen Niemi kirjaa ja Risto Isomäen Viidenmeren kansa novellikokoelmaa. Ja nämä molemmat on semmoisia teoksia, joissa tämmöinen Kalevalan mittainen runous tai Kalevala ne on jollain tavalla mukana. Ja tuossa kuvassa mun esitelmäni slaidissa mun työpöydälläni kasa romaaneja, joita mä tätä artikkelia varten luin. Tässä on pieni osa vain siitä suomalaisesta kirjallisuudesta, jossa, jossa tota runoja tai kalevala tai tämän tyyppisiä asioita ei jollain tavalla käsitelty. Tämä on todellakin vain jäävuoren huippu. Uh, Juha Hurmen Niemi on varmaan monelle tuttu teos. Se on vuodelta 2017 ja se voitti Finlandia-palkinnon. Ja Risto Isomäen teos taas on sitten vuodelta 2018, se on eräänlainen aika hyvä vastinpari tälle Niemelle, tämä Viidenmeren kansa, koska nämä molemmat liittyivät siihen Suomi 100 juhlavuoden eetokseen, jotka, joka siinä vaiheessa oli varsin vahvana meneillään. Puhuttiin paljon, oli paljon tällaista metapuhetta suomalaisuudesta siinä vaiheessa ja nämä molemmat teokset omalta osaltaan osallistui siihen aika paljon ja toki Juha Hurmeen-Niemi nousi yhdeksi suomen luetu, suomenkielisistä luetuimmista kirjoista juuri noina vuosina ja Risto Isomäki on myös ollut merkittävä kirjailija Suomen kirjallisuuden historiassa, hän juuri vastaanotti vuonna 2020 tiedon julkistamisen valtion palkinnon elämäntyöstään. Mä kysyin näiltä kirjoilta, että miten kalevalamittaisia runoja käytetään näissä kirjoissa kertomaan menneisyydestä nykyisyydessä. Ja mä lähdin taustottamaan sitä asiaa kolmen erilaisen tämmöisen tutkimuksen käsitteen avulla, joista ensimmäinen on tämmöinen kalevalaisuuden ajatus, ja tämä kalevalaisuus on tämmöinen aika geneerinen termi, jota aika, ajoin törmää. Sitä on niin kuin Joonaksen tuli ilmi, niin sitä käyttää folkloristitkin välillä. Ja mä oon huomannut tuolla, kun on tutkinut erilaisia, erilaisia runolauluun liittyviä juttuja, esimerkiksi suomalaisissa medioissa, niin tätä kalevalaisuutta käytetään aika tälle kuvaamaan aika geneerisesti jotakin tällaista, joka ei välttämättä liity Kalevalaan tai edes Kalevalan mittaisiin runolauluihin ihan lähtökohtaisesti, vaan vaan enemmänkin ö, niihin hämärästi viittaaviin mielikuvavyyhteihin, joissa korostuu jollain tavalla tämmöinen suomalaisuuden ajatus, vanhuuden ajatus ja myöskin tämmöinen ajatus siitä, että olisi jotain aitoa ja vanhaa suomalaista. Joskus kalevalaisiksi mainitaan jotkut aineellisetkin seikat, niin kuin esimerkiksi metsä tai luonto. Me ollaan tutkittu tätä meidän tutkimusprojektissa Eila Stepanovan ja Lotte Tarkan kanssa ja, ja, todettu, että tämä on aika, aika tyypillinen puheentapa tätä nykyä Suomen alueella. Ja täällä on tosi pitkät taustat, jotka kumpuaa sieltä 1800-luvun kansallisromantiikasta. Tämä on samaan aikaan myös semmoista puhetta, joka on varsin valtasuhteita häivyttävää. Ja niin sanotusti banaalisti, eli rutiininomaisesti ja jokapäiväisesti tämmöistä nationalistista puhetta. Ja tämmöisessä puheen aika usein erilaiset paikallisuudet, me ollaan nyt tänään kuultu erilaisista paikallisuuksista tosi paljon, mutta tässä puheen tavassa erilaiset paikallisuudet, niin kuin esimerkiksi karjalaisuus, niin jää aika usein tämmöisen geneerisen suomalaisuuden jalkoihin. Toinen käsite, jota olen käyttänyt tutkimuksessa, niin on kulttuurinen muisti. Ja se tarkoittaa taas erilaisia kollektiivisia käytäntöjä, joiden avulla ryhmät luotaavat menneisyyttä nykyisyydessä ja rakentaa identiteettiään tässä prosessissa. Ja kulttuurinen muisti on jotakin, joka kanavoi ja, ja joka kautta niin voidaan kanavoida tällaisen identiteetin ilmauksia. Ja tutkimuksessa on todettu, että historiallinen romaani voi olla tosi merkittävä tämmöinen kulttuurisen muistin kanava. Ja on todettu, että, että, historiallinen muisti pystyy esimerkiksi rakentamaan, levittämään ja myös muuttamaan ihmisten muistoja ja käsityksiä historiallisista tapahtumista. On puhuttu muistettavuuden poetiikasta, eli että kirjallinen muoto saattaa mahdollistaa ja tuottaa tämmöisiä niin sanottuja keksittyjä muistoja, jotka saattaa olla itse asiassa paljon pysyvämpiä ja merkittävimpiä kuin esimerkiksi historian tutkimuksen tuottamat. Ja tällaisia, jos ajatellaan suomalaista kirjallisuutta, niin vaikkapa Tuntematon sotilas tai täällä Pohjantahden alla on sellaisia teoksia, jotka on niin sanotusti tuottanut ihmisille erilaisia keksittyjä muistoja, joiden kautta he pystyvät niin kuin itsekin jäsentämään omaa identiteettiä ja omaa taustansa ja myöskin suomalaista historiaa. Ja mä väitän, että myös Kalevala on tällainen, Kalevalaan liittyy tämä muistettavuuden poetiikka. Ja tätä kautta mä liitän sen tähän, tähän tota, kalevalaisuuden ajatukseen. Mä olen tässä artikkelissa käyttänyt myös medievalismin käsitettä, mutta mä en joka tarkoittaa siis keskiajan käyttöä keskiajan jälkeen, koska tämä keskiaika tulee täällä kirjoissa aika voimakkaasti esille, mutta en valitettavasti tässä esitelmässä ehdi mennä, mennä noihin mediavil, medievalismin asioihin varsinaisesti. Öö, mä kysyin tästä, tältä aineistolta, että miten Kalevala-mittaista runoa käytetään nykykirjallisuudessa, millaisia ajallisia kerrostumia näissä prosesseissa luodaan ja miten nämä prosessit heijastaa nykyyhteiskunnan arvoja, mielikuvia ja diskursseja. Ja, äh, kun mä näitä, näitä kysymyksiä kyselin ja järjestelin, luin niitä, sitä aineistoa ja, ja järjestelin sitä mielessäni, niin siellä nousi esiin erilaisia teemoja, joista ensimmäinen on Pakanuuden ajatus. Ja Väitän, että kun näissä, näissä kirjoissa, joita luin, niin kalevalamittaisia runoja ja niin sanottua kalevalaista kulttuuria tulkitaan kristillisyyttä häivyttäen ja niin sanottua pakanallisuutta korostain. Luen esimerkin Juha Hurmen Niemestä. Vanhan uskonnon menoa ja uuden tuloa kuvaillaan riipaisevan alakuloisesti seuraavassa runossa, jossa myyttinen maailmanpuu kieltäytyy toimimasta uuden aatteen ja instituution aineksina. Uusi aate on tässä siis kristinusko. Oli kaksi karjalaista, virolaista oli viisi kuusi, hihoit päivän kirvestä se toisen päivän toista puolta, kolmannen koko terää. Mennit puuta etsimään, tammeen tavoittamaan, löysit puun tapaisit tammen, alkoit tammen hakata. Tammi kielelle rupesi, mitä työ miehet minusta? Miehet vasten vastasivat, etsim kirkon kynnyspuita, alttarin asetuspuita, lukkarille laulupuita, maarian makauspuita. Tammi vasten vastajeli, ei minusta niiksi puiksi, ei ole kirkon kynnyspuiksi, alttarin asetuspuiksi, lukkarille laulupuiksi, maarian makauspuiksi. Sus on juossut juurillain, karhu on maannut kannoillain, oravainen oksillaini ja lintulaulolatvassain. latvassain. Hurme on siis julkaissut tämän runon siinä tekstinsä lomassa, joka tämä kohta täsmällisesti niin käsittelee nyt siis varhaiskeskiaikaa Suomessa. Niemihän, jos olette lukenut sitä teosta, se on tänne esseistinen teos, joka käsittelee Suomen alueen historiaa sieltä, sieltä tota, alkuräjähdyksestä aina 1800-luvun alkuun asti. Ja tässä on nyt siis varhaiskeskiajan käsittely menossa tässä kohdassa. Ja Mä rupesin sitten tietysti folkloristina muurpesi kiinnostaa, mikä tämä runo on, joka tähän on, tähän on tuotu osaksi tätä, varhaiskeskiajan, tätä kertomusta varhaiskeskiaikaisesta niemeläisyydestä. Ja tämä runo on Venjoelta. Se on kerätty vuonna 1847, eli se on siis Inkerin alueelta, luterilaiselta alueelta Inkerin suomalaisten keskuudesta kerätty tämä runo. Ja Tämä kiinnostavalla tavalla Hurme esittää tässä siis tämmöisen ajatuksen, että, että tämä runo, tässä runossa olisi tämmöinen asetelma, että niin kuin tavallaan se runon laulaja niin suree sen vanhan kansanuskon menoa ja, ja tämän tammen, tammen puhunnan kautta niin jotenkin vastustaa sitä kristinuskoa. Jos ajatellaan sitä venjokilaista kontekstia, niin Kuten Kati toi aika hienosti, hienosti visualisoituna esille siinä tekoäly, tekoälyn lukemassa ka, tota, visualisoinnissa, että itse asiassa kalevalamettässä runoissa on hyvin vahvasti näkyvissä tämä yhteis-eurooppalainen kristillinen perintö. Ja, ja jos ajatellaan sitä Venjoen kontekstia, niin ehkä tätä runoa ei välttämättä voida tulkita tämmöiseksi, että tässä tämä että olisi tämmöinen kansanusko ja kristinuskon taistelu meneillään. Vaan runo, tämä runo käsittelee ehkä enemmän kristillissävytteisesti sitä, kuinka nämä miehet, jotka sitä alttarin asetuspuita etsivät, niin sitten lopulta löytävät semmoisen puun, joka symboloi Jumalaa, puhtautta ja joka soveltuu kirkon rakennuspuiksi. Eli tässä on tämmöinen niin kuin, Öö, tässä koko yhteisö luotaa sitä, että mikä on hyvää ja oikeaa ja kunnollista ja myös kristillistä. Toisaalta öö, tässä näkyy se, että tämä nyt tulkitaan tällaisen kansanuskoa ja kristinuskon taisteluna tämä runo. Tässä näkyy se, että miten, miten Inkerin aluetta on, on koko koko öö, runonkeruun historiassa nähty jotenkin tämmöisenä alueena, jossa sen sen hetkinen, Vaikka 1800-luvun hetkinen kristillisyys on jäänyt sen taustalle, että lähetettiin hakemaan jotain niin sanotusti pakanallista muinaisuutta. Ja tällaiset keruhistorian tapahtumat niin, niin kuin kumuloituu edelleen näissä uusissakin tulkinnoissa. No, tämä spesifi runo on myöhemmin julkaistu sen jälkeen, kun se on kerätty sieltä Inkerin alueelta, 1900-luvun alkupuolella julkaistiin Suomen kanssa vanhat runot siinä kirjasarjassa, johon Katikin viittasi tässä, eli siinä SKVR-sarjassa. Ja sen jälkeen se on 70-luvulla julkaistu tällaisessa kalevalaista kertomarunoutta kokoelmassa. Se on suomalaisen kirjallisuuden seuran julkaisema runo, jossa on erilaisia runo, tai on erilaisia runonäytteitä ja, ja tota, niille selityksiä. Ja se oli on tietysti ollut aika suosittu kirja. Se on löytynyt varmastikin monen kir koulun kirjahyllystä ja, ja ihmistenkin kirjahyllyistä. Ja näin sitten tämä runo on sitäkin kautta levinnyt ennen internet-aikaakin. Näyttää siltä, että tein tätä analyysiä, että tämä hurmen tulkinta tästä runosta, on koskettanut yleisöä. Mä googlasin tämän runon säkeet, ja jos mä useammankin osuman, jotka, jotka meni tämmöisiin kirja, kirjablogeihin, jossa Oli tehty arvio tästä Hurmen niemestä, ja niissä oli otettu tämä runo esille, ja tuotu esille, että tämä on, on hienosti, hienosti ajateltu ja upeaa, että tuodaan tällaisesta suomalaista muinaisuudesta tämmöisiä esimerkkejä sinne mukaan. Ja ja, ja, tämä on tosi kiinnostavaa. Miksi näin tapahtuu? että, että, että Tässä tästä, niin ajatus jostakin vanhasta pakanuudesta korostuukin nyt sen kristillisyyden kustannuksella. Jos tiedätte hyvin, että Kalevalan viimeisessä runossa Lönnruut toi esille, että Jeesus voittaa Väinämöisen, ja, tai Jeesus tulee Väinämöisen tilalle, ja Lönnroth halusi luoda tällaisen modernin kertomuksen siitä, että niin sanottu kristillinen kirkkaus voittaa pimeän pakanallisuuden. Ja nyt tämä asetelma onkin kääntynyt toisinpäin. Pimeä, niin sanottu pimeä pakanuus onkin kiinnostavaa, jotakin aitoa ja jotakin haluttua. Toinen teema, joka on aika merkityksellinen, joka liittyy osittain näihin samoihin juttuihin, on seksuaalisuus. Ja näissä teoksissa tuodaan esille, että tämän Kalevalamittaisten runojen kautta voitaisiin päästä käsiksi tämmöiseen aikaan, jossa ajatus seksuaalisuudesta ja kehollisuudesta olisi jollain tavalla vapaampi kuin nykyisyydessä. Ja esimerkiksi Juha Hurme tuo kirjoittaa näin Niemiteoksessa, että hän tässä, tässä, kohdassa sitten käsittelee keskiaikaa. Ja hän sanoo, että seksistä ja ruumiin toiminnoista puhuminen on keski- ja niemeläiselle vielä erittäin okei ja luontevaa. Sanasto on modernin kuuloinen vittu, kyrpä, perse, kusi, paska. Niitä ei käytetä kirosanoina eikä näille termeille löydy sievisteleviä, sievisteleviä vastineita. Ja sitten kun Hurme tätä keskiaikaa käsittelee, niin hän tuo sitten siihen yhteyteen tällaisen Karjalan alueelta kerätyn vitun vihat loitsun. Ja, ja se on, ja niin kuin hän tuo sen siinä semmoiseksi esimerkiksi siitä, että todellakin tämä, tämä, seksuaalisuuteen liittyvistä asioista puhuminen olisi ollut jollain tavalla vapaampaa. Folkoristin näkökulmasta tietysti että tämä vitun vihat on, sitä on käytetty siellä Karjalan kontekstissa parannusloitsuna ja on ollut sen tietäjän parannusrituaalin osa ja on ehkä hyvä muistaa, että siihen, siihen puheen tapaan, siihen kielenkäyttöön ja siihen kontekstiin on tosi haastavaa, jos suvetaan tuomaan siihen käsityksiä, moderneja käsityksiä seksuaalisuudesta tai ihmisen kehosta tai ylipäänsä kielestä, niin ei ehkä sovellus siihen kontekstiin ihan kauhean hyvin. Toinen asia, jonka kautta tätä muinaisuuden seksuaalisuutta, niin sanotusti vapaampaa seksuaalisuutta halutaan käsitellä, niin on tämä Ukon teema, joka on ei pelkästään, tämä tulee nyt esille erityisesti Risto Isomäen kirjassa, jossa ei spesifisti puhuta ukonvakoista, mutta väitän, että, että Isomäelle on ollut tuttuja nämä kuvaukset erilaista Ukon vakoista. Ukon vakathan on tämmöinen tota, juhla hedelmällisyyteen alkukesään, loppukevääseen liittyvä juhla, josta esimerkiksi Mikael Agrikola on kirjoittanut. Ja mä ensin luen tästä pätkän tästä Isomäen tekstistä. Isomäen tekstihän olisi tosiaankin kokoelma tämmöisiä novelleja, ja, ja niissä kaikissa ei spesifisti mainita kalevalmittaisia runoja tai tämän, mutta väitän niiden kuitenkin liittyvän tähän niin sanottuun kalevalaisuuden ajatukseen, koska siinä viitataan tämmöisiin tiettyihin tekijöihin, niin kuin, jotka selvästi viittaa tietäjä tietäjäperinteisiin ja tämmöisiin kansanuskon teemoihin. Tässä pieni pätkä. Novellista, jossa käsitellään kristinuskon tuloa Suomeen, ja, ja Isomäki kuvaa siinä tällaista hämäläistä niin sanotusti pakanallista tämmöistä kyläyhteisöä, joka järjestää tämmöisiä, tämmöisiä keskikesän juhlia, ja tota, hän kirjoittaa näin. Björn käänsi katsensa sivuun. Hän katseli puiden oksille ripustettuja hirven ja karhunkalloja, ja vähän matkan päässä, alastomina liikehtiviä ihmisvartaloita. Tämä on väärin, sanoi Björn itselleen. Tämä on iljettävintä syntiä, mitä voi olla olemassa. Björn kääntyi jälleen arjan suuntaan. Miksei nainen voinut peittää itseään? Ja, äh, tässä tota, novellissa niin sitten, sitten tota, noin... Noi, noi, nämä kristin uskon soturit sitten lahtaavat lopuksi aika julmasti tämän, tämän, kylän väen ja, ja sitten tämä Björn, joka kuuluu niihin ruotsalaisiin sotureihin, niin sitten suree, sure lopussa tätä tapahtumaa. Ja siinä tästä, näistä kyläläisistä luodaan tämmöinen, tämmöinen, vähän ehkä tämmöinen... Öö, Ihailu, he, siinä on pieni ihailun sävy siitä, kuinka heillä heil on niin kuin yhteys tällaiseen vapaaseen seksuaalisuuteen ja niin sanotusti luontoon. Öö, väitän, että tämän tyyppisissä tarinoissa on taustalla osittain ainakin Agrikolan jumaluettelo, joka on siis julkaistu Psaltarin esipuheessa vuonna 1551. Joka on, on jota on pidetty ensimmäisenä kuvauksena suomalaisesta kansanuskosta. Ja Agrikola kirjoittaa siinä näin, että ja kun kevät kylvä kylvettiin, silloin ukon malja juotiin. Siihen haettiin ukon vakka, niin juopui piika että akka. Sitten paljon häpiää siellä tehtiin, kuin sekä kuultiin että nähtiin. Öö, ja tästä nyt näistä säkeistä sitten on käyty paljonkin debattia, että mihin tämä häpiän tekeminen oikeastaan viittaakaan. Osa tutkijoista on, ajatellut, että se liittyy ehkä enemmän alkoholijuontiin, osa taas, että se mahdollisesti liittyisi jotakin tällaisen, äh, äh, tällaisen tota rituaalisen yhdynnän tapaisia tilanteita. Mutta äh, Esimerkiksi historioitsija Tuomas M. Lehtonen sanoo, että tätä agrikola-jumaluetteloa ehkä niinkään kannata lukea pätevänä kuvauksena tai tämmöisenä varsin uskottavana kuvauksena kansanuskosta tai edes ihmisten seksuaalista käyttäytymistä, vaan enemmänkin se olisi hyvä tulkita tässä reformaation kontekstissa, ja silloin se olisi tulkittava toisen käskyn kautta, eli ei sinun pidä muita jumalia pitämään minun edessäni, niin kuin 1600-luvun raamatun käynnys sanoo. Ja, ja näin ollen niin se, että olisiko Ukonvakkoin saattanut liittyä jotain tällaisia äh, seksuaalisuuteen liittyviä juonteita, niin äh, se ei ehkä näissä kirjojen konteksteissa loppujen lopuksi edes ole kovin olennaista. Olennaisempaa on se, että tässä on kerrottavana hyvä tarina, ja ei niinkään se, että pitääkö se varsinaisesti historiallisesti paikkansa. Ja tämän tyyppisiä niin kuin, mielikuvia liitetään tähän kalevalaisuuden vyyhtiin ja tähän, tähän muinaisen ihmisen keholliseen olemiseen. Näissä teoksissa korostetaan erilaisia tämmöisiä groteskeja tai pimeitä tai pakanallisia, aidoksi ymmärrettyjä, barbaarisia, perisuomalaisiksi mielettyjä puolia menneisyydestä. Ja kalevalaisuuden ajatuksiin viittaamalla, niin kyseenalaistetaan tällaisia modernin kipupisteiksi ajateltuja asioita, kuten esimerkiksi kahlittua kehollisuutta, luonnosta erkaantumista ja ihmisten hyväksikäyttöä uskontojen nojalla. Ja samaan aikaan eri ajallisuudet sulautuvat toisiinsa tässä yhdissä. On toisaalta on ne runojen keräysajankohdat, jotka useinkaan ei ihmisille ole kauhean, ne ihmisille eivät nouse näissä teoksissa esille, eivätkä, eivätkä tota, ne ole kauhean merkityksellisiä ehkä tässä julkisessa puheessa, ne on enemmän sitä, mitä folkloristit on enemmän pyöritelleet. Toisaalta siellä on nämä ajatukset ihan näistä historiallisista kausista, niin kuin keskiajasta, kristinuskon tulosta Suomen nykyiselle alueelle. Sitten on tämmöisiä epäspesifimpiä ajallisuuksia, niin kuin pakanuuden aika, esiisien aika tai jopa muinaisuuden alkuhämärä. No, koko tätä vyyhtiä hyödynnetään nykyisyyden ja tulevaisuuden tarpeisiin ja ideologisiin näkemyksiin. Öö, mun näkemyksen mukaan esimerkiksi Hurme tuo hyvin voimakkaasti esille monikulttuurisen puolustamisen ajatuksen. Hän toisille sen, että Suomi eli nykyisen Suomen alue, eli Hurmen puheessa Niemi, on aina ollut monikulttuurinen. Sekä Hurme että Isomäki haluaa puuttua uskontoja aiheuttamiin aiheuttamia ongelmia väkivaltaan ja toisaalta molemmat sitten osallistuu tämmöisen banaalin nationalismin rakenteisiin, jonka avulla rakennetaan ja ylläpidetään kronologista ja koherenttia kertomusta suomalaisuudesta. Kiitos.